Morjesta. Tänään jatkettaisiin tämän punton remmiahtamisen parissa. Joo, elikkä mähän sain tän remmiahtimen tänne toimimaan. Tai siis sain tän ajokuntoon tossa vähän aikaisemmin. Ootte varmaan nähnyt sen kiihdytyspätkän. Se oli siis eka semmonen kunnon kiihdytys tällä autolla ahtojen kanssa, että no sehän nyt ei ihan mennyt kumminkaan putkeen. Elikkä no mä otan tähän sen videon näkyviin nyt seuraavaksi. Joo, eli siinähän kävi semmonen juttu, että tuo Eku meni vikatilaan ja sehän johtui ilmamassamittarista, mikä on tuolla kaasuläppäkotelossa. Eli täällä tuli semmonen ongelma, että ilmamassamittarin jännite nousi ilmeisesti johonkin 5 voltin tuntumaan, koska siellä luki, että se osuu tuonne ilmanmassamittari virtajohtoon, eli se on 5 voltti, mitä sinne menee ilmanmassamittarille, niin sinne meni 5 volttia sitten mukamas, tai tuli ulos siis sieltä ilmanmassamittarilta, ja sen takia se heitti vikatilan päälle, ja sen takia mä jouduin puottaa kaasun noin puoleen, että seos pysyy yhtään järkevänä. Eli seos veti aivan liian laihalle. Eli se nyt oli siinä se ongelma. Eli lähdetään nyt selvittää sitä juttua, että milloin se tapahtuu se ongelma ja miten me päästä sitä eroon ja mikä on se rajajännite ja sun muuta. Sitten päästäänkin vähän siihen aiheeseen, eli tuli tämmönen X-Toolin A30M. Tämmönen vikakoodin lukija. Tämä on yllättävän näppäräksi osoittautunut. Täällä on valokin ja kaiken näköistä. Tässä on jännitemittaria ja ihan näppärä palikka. Eli tosiaan käytetään tätä nyt tähän meidän testiin. Ja tämähän siis tulee nyt korvaamaan mun kaikki nuo vikakoodin lukuvehkeet, mitä mulla on. Eli mullahan oli täällä Multi-Ekuscan, se on entinen Fiat Ekuscan. Eli se on taas tähän tablettia varten, se tarvitsee Windows, että se toimii. Ja siihen tarvitsi kauhean johtosarja, kaiken näköistä adapteria sun muuta. Ja sitten mulla on Bluetooth-mokkulana, mulla on ollut tämmönen OPD-Link MX. Mutta tämän toiminta oli hyvin rajattua ja tähän tartti Alfa OPD, semmoisen sovelluksen puhelimeen, että tämä niin toimii ylipäätään Fiatissa. Eli jos nyt miettii hintaa, tämä oliko 109 €. Fiat, tai tuo Multi-Ekuscan nykyinen, se oli 50 € plus johtosarjat. Se oli joku 50 € se johtosarja siihen päälle. Sitten vielä siihen tarvittiin ton tabletin, niin se oli jonkun verran. Ja sitten vielä, kun mä ammasin tän Bluetooth-mokkulan, tää oli 100 € tää OPD-Link MX. Ja tähän tarvittiin sen sovelluksen vielä, niin se oli joku 340 € se. Niin on aika paljon halvempi tämmönen näin. Ja tällä saa tehtyä aivan kaiken, mitä mä saan tehtyä noilla. Että kun tämä ja puhelimen vaan, eli tämä on siinä mielessä tosi kätevä. Että ei kannata kuin enää tätä autossa vaan tämmöstä. Onhan tää nyt vähän tietty isompi, kun vertaa mikä mulla ennen oli autossa. Eli tuommoinen, niin on se nyt vähän kookkaamman kokoinen, mutta eihän se nyt haittaa.
tämä on tosi hyvä kyllä tämä, mutta tosi rajoittuvaa toiminnalta on tuo noin, niin tarvitsee aina väillä kumminkin, jos airbagkiin tai johonkin haluaisi päästä käsiksi, niin tarvitsee aina tuo multi-EQ-skaniin, mutta tällä pääsee kaikkeen tällä sitten. Ja tähän on ilmaiset päivitykset ja kaikki, että ei ole niinku sen puolesta mitään ongelmaa, että se on vaan niin kertamaksu. Mä voin vähän näyttää tähän noita speksejä sun muuta, jos kiinnostaa katsella. Joo, mä pistän linkin tästä tuohon video alle descriptioniin, jos haluatte tämmöisen ostaa, niin voin kyllä suositella. Ainakin näin Fiattiin ja Alfaan ja sun muihin, niin on erittäin hyvä. Joo, eli täältä vaan virra päälle ja sitten tökätään tää tonne OBD-porttiin. Tää on täällä vähän kyllä hankalasti, mutta noin. Se on siellä. Ei nää jännite ihan tuolta nyt, mutta ei se haittaa. Sitten mennään sinne sovellukseen. No niin, avataan täällä tuo Anyscan. Täältä tietenkin täältä Bluetooth päälle. Ja sitten kuuluikin heti ääni, että se yhdisti. Joo. Ja se on nyt yhdistynyt tänne ja me katsotaan mitä täällä vähän on. Niin täällä on vähän kaiken näköistä, mitä täällä voisi tehdä. Ne on spesiaalifunktioita. Mitä nämä reportit on? Joo. Ja tännehän tosiaan saisi suomen kielenkin, jos haluaisi. Elikkä täällä olisi niin suomen kielelläkin tämä näin. Mutta tässä oli aika paljon virheitä vielä niin mä tykkään itse käyttää englantia vielä. Mutta mä veikkaan, että siitä kyllä paranee sieltä jossain vaiheessa tuo juttu. Olisi ollut päivityksiä. Mä oon päivittänyt nää kyllä vähän aikaa sitten, joo. No joo, mennään tonne katsoa, että onko täällä jotain vikakoodeja. Elikkä me halutaan, ei mennyt Aasia, me halutaan Eurooppa ja me halutaan Fiatti. Ok. Mä otan manuaalia. Tämähän on Punto HGT. Mistäs mä semmosen löydän? No se on tuo Punto Evo, joo, ja vanha malli. Tää on 2000 ja tää on 188 ja se on tuo 99 18 16 venttiiliä. Laitetaan nostaa vaikka tuo automaattiskannaus, niin mitä tää löytää. Ei täällä pitäisi mitään vikakoodia nyt olla, kun ei ainakaan mikään palaa, mutta kohtahan se selviää. Tästä jotain ainakin löytyy. Joo, jotain vikaakin tää näyttäisi olevan nähtävästi. Ja kahdessakin jutussa. Joo. Täällä kyllä pitäisi olla mitään, mutta joo. Kyllä. No katsotaan ne mitä täällä sitten on. Joo. Elikkä tuo on varmaan, se varmaan tarkoittaa että tuo on tuolla irti tuo
GPS. Koska tässä on eri soitin, niin tota ei tarvitse. Ja sitten on polttimoissa jotain ongelmia. Joo. Perusjuttua. Mitäs täällä on? Katsotaanpas. Elikkä tuo avain. Tää kaatti tuolla juoksee. Joo, se on ihan normaali juttu. Ja mitäs täällä on? Onko jotain vakavampaakin? Communication failed. Jaa. No ei sitten, no semmoista vikaa sitä löytyi. Että ei nyt mitään hirveän vakavaa kumminkaan. Jes. Mä nollaan nuo kaikki tuolta. No sinne jäi vielä jotakin, mutta Joo, nuo tonne jäi vielä, nuo valohommat. Jotain valo-ongelmaa siellä on takavaloissa ilmeisesti vielä, mutta joo. Kyllä. Jees. Eli laitetaan, tämä on siis tuo, olikohan se nyt tuo? Me otetaan live-dataa täältä pihalle. Onko katti sisällä? Meikö sisällä? Pihalla kauhea keli. Menee katti sisälle. Joo niin, päästään Kati. Meikö sisälle? Joo, eli täältä me halutaan näkyviin enkine. Eli kierrokset me halutaan tietenkin näkymiin. Sitten me halutaan tuon jännitteen. Nämä kaksi me halutaan nähdä täältä. Joo, pitäisi tätä lähteä kokeilemaan sitten, että millaista jännitettä tuota tulee sitten. Kokeillaan sopikseen vaikka ottaa auto käyntiin. Niin. Mitä tuo nyt näyttää? Kierroslukua ja jäänniitä 1,7 volttia. Se pitäisi nousta, kun me laitetaan kaasua tästä, joo. Eikä tuo luultavasti menee sinne johonkin 5 volttiin tuo jännite ja sen takia se ei toimi. Mutta joo, mennään tätä testaa seuraavaksi ja katsotaan, että mitä tapahtuu. No niin, katsotaan miltä tuo meidän ilmamassamittarin jännite näyttää. Ja tuossa näkyy nuo kierrokset myös. Mä lähden tässä kohta kiihyttämään. Niin katsotaan, että miten ylös ne nousee. Viisi 12. Joo, se on tuo 512, missä tulee se vikakoodi sitten nähtävästi. Ja se näköjään leikkaa oikein siihen tuon jännitteen tuohon 512. Että se ei vaan kerta kaikkiaan pääse sen yli menemään. Katsotaan nyt vielä kun tuun takaisin, että miltä tuo näyttää.
Joo, se on tuo 512, missä se vikakoodi tulee, mutta se ei tule heti kumminkaan, että siinä menee hetken aikaa ennen kuin se tulee. Aika mielenkiintoinen juttu. Eli meidän pitäisi saada tuo jännite rajattua noin 5,1 volttiin tämän perusteella. Mä löysin tämmöisen aika simppeli fiksin tähän ongelmaan, jos tää toimii. Eli tämmönen Zener-diodi. Eli idea olisi pistää tämmönen vuotamaan se ylimääräinen jännite. Tai tavallaan maadottamaan se ylimääräinen jännite sitten, mikä menee tuon 5,1 voltin yli. Mutta onnistuuko se? No mä nyt tein tähän tämmösen testipenkin. Katsotaan nyt mitä tää näyttää. 3,9 on käytännössä 0. 4. 4,1. 4,2. 4,3. 4,4. 4,5. 4,6, 4,7, 4,8, 4,9, 5, 5,1, 5,2. Eli tuo päästään kaiken läpi käytännössä 5,2 nähtävästi. Eli toimiiko tämä nyt meidän käytössä sitten? Voipi olla, että toimii, voipi olla, että ei toimi. Ja tämähän on siis tuo 5 wattin versio, mutta varmuuden vuoksi vähän järeemmä, että kestää vähän tehoakin. Mutta seuraava vaihtoehto olisi 5,6 volttia jo, ja se on aivan liikaa. Eikä se tuskin tulee toimimaan, jos sen laittaisi. Toki sitähän voisi kokeilla. No mutta eihän sitä auta mitään muuta kuin lähtee testaamaan vaan, että toimisiko tämä. Joo, eli diodi oli siellä ja oikein päin, eli tuo harmaa pääty kohti plussaa. Ja mä maadotin ton toisen pään tuosta tolla lailla. Eikä nyt tämän pitäisi olla toiminnassa tämän systeemin. Voitaisiin lähteä testaamaan. Niin ja tää Maffihan tosiaan on kaksilankainen niin kuin näkyy. Eli mun piti nyt arpoa, että kumpi noista olisi se oikea. Eli sehän oli sitten tuo keltainen, mikä oli se oikea. Se oli keltainen ja valkoinen, niin se oli tuo keltainen se oikea sitten. Eli mä vaan tein 10 viesti sillä lailla, että mä kytkin molemmat plus 5 volttia ja katsoin, kumpi näyttää oikeeta. Niin joo, sillä lailla sain selville, mutta se on tosiaan tämmönen. Eli tässä on tuo NS kuumalanka toinen. Joo, eli mä oon tässä nyt pari päivää testaillut. Näkee varmaan naamastakin. Joo, niin no mikään ei toiminut noista mun testeistä. Eli mä testasin sitä Zener-diodia. Joo, no sehän rajoitti sen jännitteen, mutta se rajoitti sen noin 3,5 volttia. Mä voin laittaa tähän kuvaan siitä, mitä tapahtui. Eli se ei toiminut, koska se virta siellä, se on luokkaa milli ja se on vaan liian matala sille Zener-diodille. Eli mä tarvitsin korkeampiäänitteisen Zener-diodin sitten. Ehkä joku 8 volttinen tai jotain semmoista sinne päin. Mä pistin semmoisia tilauksia, niin sitten pääsen niitä testaa sitten jossain vaiheessa, mutta mä nyt en tähän videoon sitä nyt enää tee sitä testiä, että teen se joskus myöhemmällä ajalla sitten. Sitten mä kokeilin ihan perus skotky, mitenhän se sanotaan, en mä muista, miten se edes kirjoitetaan. No kumminkin semmoista diodia testasin, sehän puottaa, laittaa sen sarjaan, niin se puottaa jännitettä noin 0,3 volttia. No, sillä ei tullut vikakoodia enää ollenkaan, mutta normiajossa oli seokset ihan mitä sattuu,
koska se 0,3 volttia se vaikuttaa ihan älyttömästi seokseen. Siis ihan älyttömästi. Ja sen jännitteen pitäisi saada sinne niin korkeaksi vaan miten mahdollista ennen kuin tulee vikakoodia. Ja siis sehän oli myös semmonen ihme juttu, että se vikakoodi, se nyt ei tullut niin kuin, tai se tuli niin kuin viiveellä. Siinä on joku aika, ehkä 5 sekuntia tai jotakin, kun jännite on sen yli se 5 volttia, niin se tulee sitten vasta. Eli se ongelma ei ole niin kuin vaikka ykkösellä niin kuin ollenkaan, koska se 5 sekuntia ei koskaan täyty. Kakkosella sen saattaa saada, ja se kolmella sen saa osin varmastikin jo sen vikakoodi. Tai sen menee se eku vikatilaan, ja se aiheuttaa sen, että se säätää sytytyksen jonnekin, sitten seoksen ihan älyttömän laihalle. En tiedä miten se on mahdollista laihalle, mutta kumminkin. Niin. Joo. Tai no mullahan on varmaan aika niinku maksimit tulee suuttimista pihalle, mitä pystyy tullakaan niin kovalla kaasulla. Niin. Ja mullahan tuolla on isommat suuttimekki. Mut joo, ei tosiaan ollut niin helppo homma tämä ollenkaan, mitä mä niinku aattelin. Mutta no, tämä nyt pelitti ainakin hienosti tämä. Päästään X-Toolin A30M testaan, niin tämä on yllättävänkin hyvä kapistus. Mä pistän tähän vielä alennuskoodin tuohon video alle, jos haluatte tämmöisen itselle. Tämä oli ihan näppärä. Niin, ja tostahan sitten tietenkin voidaan päätellä, että mikään vastuskaan ei toimi, ja mähän kokeilinkin 1000 ohmin vastusta ja sun muita. Mikä ei toiminut, koska ne rajoittaa sitä jännitettä siellä normiajonkin siellä alueella, eli jossain 3 voltissa siellä. Ja tämä auto on tosi tarkka siitä jännitteestä, että se on se oikea jännite siellä. Koska muuten tämä veti laihalle aika pahastikin. Eli se olisi jotain 16 ja semmoista, ja se on niin kuin aika laihalla sitten niin jo niin kuin normiajossa koko ajan 16, niin ei se ihan hyvä ole. Ei, tonne pitää nyt keksiä sitä jotakin, mikä rajoittaa sitä jännitettä niin kuin pelkästään sitä yläpäästä. Eikä just niin kuin Zener-diorit tekee, mutta mun pitää saada se vaan isommalla jännitteellä oleva. Mutta onko semmoista Zener-diodia sitten oikein kokoista ylipäätään, että millä saisi sen pelittämään, niin sitä nyt ei vielä tiedä, mutta mä nyt tilasin niitä taas läjän, niin katsotaan jos niillä saisi toimimaan tän sitten. Mutta joo, jos on jotain ideaa, miten ton saisi niin kuin mahdollisimman yksinkertaisesti toimimaan. Mä en tohon halua mitään vaikeita juttua, semmoista tai mitään isompaa, koska ne tuppaa vaan mun käytössä hajoamaan aina. Kaikki tommoset vähän monimutkaisemmat hommat, niin mahdollisimman yksinkertaista mieluusti. Joo, no, mutta nyt mä tekemään toista hommaa, eli me ollaan tämmösiä teräspunosjaaruletkuja asentamaan. Haluatteko nähdä videoa? Nämä on Guderitke merkkiset. Tämmösiä. Mä otin nämä nyt tosta päivittää samalla kun siellä on alkuperäiset jaaruletkut, niin tulee vähän paremmat. Niin mä voin näistä tehdä video, jos kiinnostaa katsella. Mut joo, eipä tällä kertaa tämän enempää. Morjens!